3000 vuoden historia on takanaan tällä vanhalla Andalusian rannikolla, joka muinoin oli portti Välimerelle. Täällä rantahiekkojen äärellä, josta roomalaiset aikoinaan etsivät arvostettua garum-suolakalaa pitojaan varten, kiitävät nyt purjelaudat Afrikan rannikkoa vastapäätä. Tämä vuosisatojen takaista henkeä huokuva planeettamme ääriranta tunnetaan nimellä Cádiz. Tällä muinaisen historian omaavalla alueella saivat alkunsa monet niistä käsitteistä, jotka vielä tänäkin päivänä kuvaavat Espanjaa, alkaen kiihkeästä flamenkosta ja päätyen viiniin, joka valloitti Englannin makuhermot ja jonka voittokulku näkyy William Shakespearen säkeissä ja Orson Wellesin elokuvissa. Aitojen espanjalaisten kartuhan hevosten elegantista olemuksesta kehittyi kuuluisa rotu, jonka jälkeläiset matkasivat ympäri maailmaa viiniin ja aina Atlantin valtameren yli. Cádiz on runoilijoiden kotimaa. Karnevaaliajan kansanrunoilijoiden vallattomista sepityksistä siirrytään vaivatta Rafael Albertin nykypäivän klassikoihin. Emme myöskään voi unohtaa alueita, kuten Arcos de la Frontera, jossa sanotaan olevan eniten runoilijoita neliömetriä kohden koko Euroopassa. Muinaisten sivilisaatioiden kohtauspaikka 3000 vuoden takaa foinikialaisten ajoilta oli myös monien legendojen tarunhohteinen maa, Tartessos ja Atlantis. Maakunta rajoittuu etelässä Marokkoon, mutta samalla myös Iso-Britannian Gibraltarin kautta, joka on viimeinen eurooppalainen siirtomaa ja samalla myös eksoottinen silta aurinkorannikon ja Cádizin rantojen välillä. Kaunis Castellar tai jyrkällä kalliorinteellä sijaitseva Vejer de la Frontera, jossa vieläkin noudatetaan ikivanhoja perinteitä, muistuttavat tämän raja-alueen voimakkaasta andalusialaismuslimiperinteestä. Täällä ei koskaan edes tunnettu sanaa ulkomaalainen. Cádiz on todennäköisesti Euroopan amerikkalaisin kaupunki, hyvin samantapainen kuin Havanna, aivan niin kuin kansanvallaisissa lauletaan. Cádizin lahti onkin todellinen uponneiden purjelaivojen hautausmaa Sanlucarin rannoilta alkaen, jossa kesäisin järjestetään huimat ratsastuskilpailut. Täällä virtaa myös legendaarinen Guadalquivir, andalusialaisten tärkein joki, aivan lähellä todellista luonnonihmettä Donianan kansallispuistoa. Cádiz sinänsä on kuin musiikin luonnonpuisto, jossa kaikuu yhtä hyvin jazz kuin aito flamenco tai Manuel de Fallan taianomainen musiikki. Musiikki yhdistää Jeresin harrastelijapiirejä ja luo tunnelmaa kesän festivaaleihin, kuten esimerkiksi Jimenassa, jonne ilmoittautuu 100 vapaaehtoisia auttajia.
y entre junco y entre junco Historian alkujuuret eivät muodosta mitään opinkappaletta, vaan ne ovat tapa elää, ikään kuin sielua koskettava värähdys piinaviikon dramaattisissa kulkuissa tai virkeä tuulahdus pyhimysjuhlien tunnelmassa. Cádiz on kuin tien risteys, jonne johtaa yhtä lailla El Puerto de Santa Marian pieni höyrylaiva kuin Jeresin kilpa-ajoradalla jyrisevät moottorit. Cádizin nimeä kuiskaa tuulenhenki tuulivoimaloiden pyörivissä siivissä, sitä toistavat kiitävät purjelaudat, jotka leikkaavat merta kuin veitsi vailo Claudian, muinaisen Bolonian raunioiden juurella. Silloin kuin maailma oli vielä nuori, vaikkei enää viaton, täällä toimitettiin Cádizista kotoisin olevia tanssijattaria sulostuttamaan keisarillisen Rooman juhlapitoja.